Tervetuloa Suunnistusport TV:n pariin. Tällä kertaa haastattelupisteellä on 37-vuotias nokialainen suunnistajalupaus Antti Teisala. Tervetuloa mukaan haastatteluun, Antti. Terve. Antti, sä olet suunnistajana poikkeuksellisen raskasrakenteinen. Miten sä uskot pärjääväsi tuolla metsässä vikkeläkinttuisten suunnistajien joukossa? No ihan jokaisessa juoksukilpailussa en varmaan pärjää, mutta siellä on tiiviit metsät ja kapeat polut, niin kyllä mä sieltä ekana pihalle tuun. Eli sä toivoisit nykypäivän suunnistukseen lisää fyysisyyttä? No joo, esimerkiksi isot avohakkuualueet, pommit puuttuu tämän päivän suunnistuksesta täysin, että ja ne on niitä juttuja, mistä media ja suuri suunnistusyleisö tykkää. Antti, sä olet jo nyt täällä Syötteen kuvan kauniissa maisemissa valmistautumassa kesän 2021 Jukolan viesteihin, mutta huhujen mukaan sulla ei ole vielä seuraa. Minkälaista lisäarvoa sä toisit tulevalle seuralle? No varmaan tauon jälkeen siellä tulee läikkyä ja siellä tulee ylilyöntiä, niin varmaan joukkueella kuin joukkueella olisi tällaiselle roolisuunnistajalle käyttöä. Kiitoksia haastattelusta, Antti, ja rastirikasta kesää!